No niin, jatketaan taas virvelikalvoille maalamista. Tällä kertaa olisi Everplay-merkkinen kalvo. Mä en itse asiassa tiedä, onko tää joku tehdaskalvo vai joku halvempi malli. Hyvin mahdollista, että on vain joku halpiskalvo. Ja kuten näkyy, niin tääkin on tullut aika valmis. Vois kyllä ekaks koittaa tosta ottanut jesariklimpit pois. Kuinka kohan vanha tästä mahtais olla? Joo, me ei toi lähe. No, sit vaan maalataan päälle. Aika jännä muuten, että tässä on valkoiset reunat tässä kalvossa, että ei oo tota ihan perinteistä. Kauheet jesariklimpit paistaa vieläkin tän pohjamaalin alta. Mä luulen, että nyt kannattaa tehdä semmonen temppu, että antaa tän ekan kerroksen jämähtää ja sit laittaa toisen kerroksen siihen päälle. No niin, enää noita jesariklimppejä ei hirveästi tästä alta näy ja luulen, ettei varmaan enempää kannata tuhlata valkoista väriä tähän. Tässä on nyt varmaan 5 kerrosta oli laitettu, että se peittäisi nämä suurimmat ja kavalimmat jäljet.
musta tuntuu, että nyt alkaa varmaan ensimmäistä kertaa niin kuin päästä jyvälle tässä ulottuvuudessa ja varjostuksissa. Ei kai siinä. Ja mä muuten tajusin nyt äsken, että mähän on nyt vuoden maalaillut rumpukalvoille.